Turkua kuuluu vihata. Ainakin jos tamperelaisia ja pirkanmaalaisia on uskominen. Tosin myös muualta Suomesta löytyy todella paljon turkulaisvitsejä ja kaikki mielipiteet, mitä Turusta on esitetty, eivät välttämättä ole kaikkein mukavimpia. Mutta miksi Turku? No, syy siihen löytyy 200 vuoden takaa. Turku oli Ruotsin vallan aikaan Itämaan suurin kaupunki ja sisälsi lähes kaikki Ruotsin itäisten läänin hallintaan tarvittavat laitokset sekä koulutuspaikat. Kun nykyisen Suomen alue siirtyi vuonna 1809 Venäjän vallan alle ja Venäjän keisari Aleksanteri I perusti Suomen suuriruhtinaskunnan, Turusta tuli luonnollisesti sen pääkaupunki. Turku oli kuitenkin monien mielestä liian ruotsalainen ja liian lähellä Ruotsia, joten ehdotus pääkaupungin siirrosta lähemmäs Venäjää, kenties pienen kauppalaan Viaporin linnoituksen suojassa, syntyi nopeasti. Mutta miten ajatus hallinnon siirtämisestä Suomen kaiken sivistyksen keskuksesta pieniin tuppukylään voisi saada mitään suosiota? Tässä kohtaa kuvaan astuu Gustav Maurits Arnfeldt, silloinen Suomen asian komitean puheenjohtaja. Arnfeldt oli myös oman aikanaan kiistelty henkilö, joka eli hyvin monimuotoisen elämän. Hän toimi muun muassa jalkaväen kenraalina sekä Ruotsin että Venäjän sotavoimissa, oli Ruotsin kuningas Kustaa Koumanin ystävä, toimi Ruotsin akatemiassa ja nimitettiin myöhemmin Venäjän keisarin toimesta Suomen kenraalikuvernööriksi. Hän toimi myös kuninkaallisen Turun akatemian kanslerina. Arnfeldtin tehtäväksi annettiin tilaustyönä keksiä oikeutus pääkaupungin siirtoon, sillä Helsingissä ei tuohon aikaan ollut juuri mitään Turkuun verrattuna. Arnfeldt otti työn vastaan urakalla ja kirjoitti valtavan määrän kirjeitä, muistioita ja lehtiartikkeleita, joissa hän väitti Turun olevan tyytymättömyyden ja kateuden pesäpaikka, kauhea kolo, jossa oli myrkyttynyt ilmapiiri. Turku on Sodoman ja Gomorran lihallinen serkku. Turku pitäisi polttaa poroksi. Turun virkamiehet ovat laiskoja ja leväperäisiä. Turun akat ovat häijyjä ja turkulaiset ylipäätään inhottavaa roskaväkeä. Kaikki tämä oli keksittyä, totta kai. On spekuloitu myös sitä, että Arnfeldt heijasteli katkeruuttaan siitä, ettei saavuttanut Turussa ja Turun akatemiassa haluamaansa asemaa. Oli sitten päässyt Arnfeldtin lokakampanjan tai puhtaan politiikan. Turun pääkaupunkistatus siirtyi Suomen suuriruhtinaskunnassa Helsinkiin vuonna 1812 ja yliopisto siirtyi pian perässä 1827. Tietysti tämä Arnfeldtin lokakampanja ei elämään suomalaisten mielissä, ja vaikka sen lähtökohdat ovat monelta suomalaisista jo unohtuneet, kaikki mielipiteet Turusta eivät silti vieläkään ole kovin mukavia. Mutta nyt kun tiedämme, mistä tämä kaikki johtuu, olisiko aika haudata sotakirves?